Matkalle lähtiessään dialyysipotilas ei voi lähteä vain kahta kättä heittäen, sillä hän tarvitsee mukaan paljon erilaisia välineitä, mikäli pystyy tekemään täysipainoista dialyysiä myös matkalla ollessaan. Tässä on tarvikkeita, joita itse tarvitsen viikonlopun mittaiselle kurssille. On lämpölevy, yödialyysipussi, päivädialyysipusseja, korkkeja, käsipapereita, käsidesiä, teippejä letkun kiinnittämiseen sekä antibioottirasvaa ja vanupuikkoja. Tarvitsen myös tippatelineen, jätesäkin ja paljon rohkeaa mieltä.